Cruising Nightin kanssa yhteistyössä toimii Autoväristore, jonka verkkokaupasta löydät maalit ja tarvikkeet kaikkiin projekteihisi. Käy katsomassa valikoima osoitteesta automaalikauppa.fi. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Terve! Tultiin tänne Kuittisen Jani tallille ja viimeksi meillä oli täällä Amerikan auto, nyt meillä on Lada, morjesta. Joo, morjesta. Viimeksi tosiaan, koska se nyt oli, oliko se alkuvuodesta? Joo, se oli talviaikaahan se taisi olla Niin. vielä. No ehkä se oli joskus vuoden vaihteessa, kun me oltiin täällä sun Novaa kuvaamassa. Joo, kyllä. Mitäs Novalle kuuluu? No se on nyt Evo 2 moottori on niinku työn alla, että oikeastaan kasausta vailla, että siinä kävi alkukeväästä pieni attentaatti ja 2 veiviä vähän meni banaanille ja sitten vähän mäntä otti, tai 2 männän helmaa otti kampiakseliin kiinni ja onneksi alkoi vähän naputtaa, ne ei tullut mikään täystulo. Niin sä huomasit se ajoissa. Joo, silleen sitten ajelin tähän tallille ja nyt niinku on työn alla. Pääsit sä kesällä yhtään ajamaan sitä? No varmaan joku 500 000 Niin. kilsaa, että Okay. hyvin vähän, että melkein se meni säätäistä uutta vaihelaatikkoa. Joo, niin sulla tuli tosiaan sekin. Pitäisikö meidän katsoa vähän mitä sulla... Joo, katsotaan vaan. Niin sulla tuli se 8 HP siihen viimeksi kun puhuttiin. Joo. Silloin ei ollut vielä keulalla. Ei ollut, että sitten sen jälkeen oikeastaan aloin työstämään. Siitä oli puhe siinä videolla. Joo. Siinä on lohko ja siinä on koneistukset tehty. Onko tää nyt se sama vanha lohko? Joo, se on sama vanha lohko ja nyt tulee uudet takomännät ja H-profiiliveivit ja kampiakseli, uusi vahvempi. Joo. Sylinterit ei ollut ottanut mitään kipeitä. No ei ollut mutta siellä oli vähän jälkeen, että se otin ylikoko männät ja Joo. se on nyt koneistettu ylikokoon ja noin pois. Että sitten Arpin pultit ja noin tuli ja on linja hoonattu noin ja Joo. muuta, että se pitäisi olla nyt ok, että tässä talven aikana ensi kevääksi olisi tarkoitus Just olin taas sanomassa, että se on kasaan. syksy niin pitkällä, että täällä ei enää ajeta tänään. Niin, ei kyllä enää tälle Joo. vuodelle. Ja ihan hyvä tehdä rauhassa. Juu, kyllä. Tuleeko sulla sama tahtimet ja noin? Joo, kaikki on niinku tarkoitus jättää nokat kaikki samalla lailla, tai että noin vaan vahvemmilla osilla. Kyllä. Ei mitään, katsotaan sitä varmaan sitten taas ensi kesänä. Joo, Toivon mukaan. joo. Nyt ollaan ihan tarpeeksi puhuttu noista Amerikan ryskistä, niin nyt siirrytään näihin idän vehkeisiin. Lännestä itään. Jep. No tämähän on kaikille suomalaisille varmasti tuttu. Näitä on varmaan ollut yleisimpiä autoja Suomen teille joskus aikanaan, mutta kerro nyt mikä laite tää on. No se on nappisilmä Lada alun perin 1200 moottorilla ja nyt se on, ulkokuori on silleen orkkis, että siinä on mun tietääkseni on täysin orkkismaali ja noin ja vähän tollanen kauhtunut sleeperi. Mikä ikäinen tää? Näitähän on samannäköisiä ollut. Se on 87. 87. Se on. Eikö näitä alettu joskus 70-luvulla jo tekemään? Joo, sit on sitä jotain, ekat oli se sellainen tuplalamppunen Joo. ja sitten tuli tää niinku pyöreä lamppunen, Joo. mutta en muista mistä mihin se on. Itsellänikin on tällainen ollut. Kyllä näitä on monella vissiin ollut. Kyllä. No se ei ole kuitenkaan toi museointi ollut sulle tässäkään se juttu. Ei oo, että se on ollut niinku, että ulkokuori pitäisi sellaisena, että siihen ei lähtisi, että olisi kaikki silleen piilossa ja tollanen suht orkkiksen näköinen, että mitä nyt vanteet ja madallus on ja vähän noita laseja tai nykyään polukarbonaattia. Niin. Sen verran mä voin katsojille tässä vaiheessa paljastaa, että mä oon nähnyt, kun tää R34 vai R35 Skylinein pieksee Joo, niitä. katuvedossa, niin avataanko peltiä ja lähdetään siitä liikkeelle? Joo, No lohkon muodostahan mä kyllä tunnistan, että se edelleen Ladan moottori on. lohko ja kampiakselit ja niin pääs pois. Ja toi kansi on Ladan oma ja Joo. sisuskaluja on vaihdettu ja sitten on kaverin tekemä toi oma imusarja ja Juu. tehty siihen. Ja No minkä kokoinen lohko toi on? Tai... se on 1700. Joo. Se on sellainen. 1200 se on ollut alkuja. Juu. Niin ei kai näitä tätä korjaa muilla koneilla saanutkaan vissiin. Mä
en ole. Joku ladamies voi Niin, päteä nyt kun kommentti. sanoo jotain, niin sitten Joo, se pitää tulee. varoa. Ne varamiehet on meinaan semmosia. Mutta joo, miten sisuskalut, nehän ei varmaan vakiona kestä tätä kaikkea ahtoa, mitä se sinne. No joo, kampiakseli on oma, se on vähän tietysti kiillotettu ja muuta, ja sitten on H-profiiliveivit, CP-mittatilausmännät, ja sitten nokka on ladan oma, ja se on tietysti tilattu vähän rajumpi, ja sitten venttiilijousia se on muutettu. Ihan pykälää isommat venttiilit on siinä, ja kantta on ihan vähän hierottu, että mulla on oli yksi kansi, minkä toi paikallinen kansiheppu teki, mutta se ei sitten kestänyt. Ja Joo. sitten mulla on kyllä siihen uusi kansi aihio, mutta sitä ei ole vielä tehty. Joo. Et se on. Näihinhän saa palikkaa, kun näillä on ralliakin ajettu. Niin. No joo, mulla oli tosta Hollolasta oli sellainen heppu, mikä kävi Venäjällä ja se toi tavaraa. Joo. Mutta noi on jotkut Kiinan H-profiiliveivit, ne on jo tolleen, mutta just jotain metallinen kans, pahvi, kynsitiiviste. Niin, just tällaista. Sellaista se on tuonut ja Joo. jotain kilkkeitä, mutta sitten tuli se korona, niin sitten se ei päässyt hakemaan. Ja Nyt on sitten muut syyt. Niin. Ja sitten oliko se nyt 2015, kohan mä tämän aloitin, oliko tämä 16 ekan kerran ajos, ja nyt ei ole 4 vai 5 vuoteen ei ole muuta kuin seissy, että se on, mä oon sillä Novalla ajanut, mutta nyt kun se meni rikki, niin sitten mä ajattelin, että no kaivetaan tää esiin ja käytetään leimalla. No mehän tultiin sitten tosi sopivasti. Joo. No mikäs toi ahdin sitten? Se on Lensun modaama HX35. Okei. Ja millaisilla paineilla? No, mä en oikeastaan edes tiedä, mitä siellä nyt on, ei ainakaan maksimeen, mutta 2,3 paaria, kun siellä on ollut normaalisti. Se on paljon. Joo, ei ole yhtään periaatteessa sellaista moottorituhoa ei ole tullut voiman puolesta, että toi alkuperäinen toi päittäislaakeri petti yhtenä vuotena ja sitten siinä meni kampiakseli huonoksi siitä päittäislaakerin kohdalla, mutta sitten siihen hommasin uuden ton kampiakseli ja sitten tehtiin lohkoon vähän sellainen toisen tyylinen systeemi, että se on kestänyt. No onko sulla mitään ajatuksia paljon tuossa voisi olla tehoa? Onko sitä dynotettu tai mitään? No sitä on jo dynotettu, että toinen dyno silloin joskus näytti, se oli jotain reilu 410 heppaa ja 500 jotain newtonia vääntöä ja sitten toinen dyno näytti 450 heppaa ja jotain, mutta en mä tiedä, nehän on vaan lukemia, mutta niin. Tehosta kuitenkin. No itse asiassa, mitenköhän se on, en ole edes ihan varma. Joo. Että se, sitten kun on noita nettilaskureita, niin sieltä kun mä oon katsonut ajan ja loppunopeuden perusteella, niin se näyttää just jotain 430, 440. Eli varmasti voidaan puhua, että siellä on 400 hevosvoimaa. Joo, kyllä se nyt sen verran. Joo. No sä sanoit, että sä oot käynyt radalla vetää, niin mitä se siellä on kulkenut? Liimaradalla silloin on ajettu 10,6 vartti. Se on ollut jollain slikseillä. No joo, että oikeastaan kaikki on ollut, olisiko se ollut jotain reilu 11 mennyt katurenkaan. Okei, no sekin on kyllä jo tosi kovaa. Varmaan 11,7 tai en muista. Juu. Ja sitten lentokenttäradalla silloin ajettu 10,9. Joo. Ja loput on ollut, olisiko ollut 205 ja 210 tai jotain tällaista. Joo. No ei ihme, että se Skyline jäi silloin. Joo, on niitä ollut kaikenlaisia jotain pieniä tollasia. Mutta siitäkin on aikaa, onko ne ajettu joskus 2009-2010, että on se nyt vieläkin hyvä aika ja ainakin tälläiselle, mutta että kyllähän koko aika taso on koventunut ajat. Niin nykyään sä voit ostaa kaupasta jo sellaisia autoja, mitkä kulkee. Niin, kyllä. Kulkee sen. Katsotaan sitä koria vähän. Tämähän on tosi kevyt koppa tällainen. Joo. Että se ei varmaan tonnin luokkaa taitaa olla. Olisiko se ollut Vaalla, kun mä joskus kävin, niin olisiko se ollut ilman kuskia 970 tai 980 kiloa. Että siinä on
No muuten on kaikki niin kuin originaal, noi puskurit kaverin kanssa puuhasteltiin silloin joskus lasikuituset ja sitten noi sivulasit ja takalasi on polykarbonaattia. Juu. Ja nythän mä täysin, että mä vähän oikasin, että kyllähän mä tuon voimalinjankin olisin halunnut tietää, mitä siellä on niinku. Joo, siellä on Pemarin, mikähän se nyt oli, 3.7, Joo. se pienempi 6-vaihteinen vaihteisto. Niin joo, että se on 6 vaihtoehtoa. Joo, ja sitten on Hiasen perä Karpiolan vetareilla ja ihan Hiasen oman lukolla. Joo. Se ladan oma vaihteistohan taitaa olla semmoinen, että sitä ei saa kestämään sitten niin kukaan. No joo, se joillain kestää ja jollain No. ei, mutta en mä tiedä, mullakin niitä hajos yksi ja sitten hajos vetoakseleita useampi silloin ekana vuonna ja sitten taisi yksi ladan lukkokin. Joo, siitä meni joku tappi poikki, että sellainen Juu. hajos. Paljon on tullut rikottua kaikki. No joo, silloin oli ekana vuonna, kun eka teki koneen ja sitten sen jälkeen alkoi, seuraavan vuonna teki voimansiirroja noin, niin sitten sen jälkeen ei ole ollut niissä niinku ongelmia. Nyt se tässä on ollut jo useasti, että on moni tullut kyselemään, että mikä tekniikka on ja noin sitten on just ihmetellyt kun on ladan oma. Niin, joo. Siis paljonhan näitä on tehty kaikilla Twincameillä. Juu. Mitä kaikkea näihin on laitettu. Et se on ihan toi vanhan liiton 8-venttiili, mikä Kyllä. siinä on. Et sittenhän niistä etuvetosista ne on laittanut niitä 16-venttiiliä Juu. nykyään. Onko se niissä lohko sitten sama vai onko se? Jos mä oon oikein ymmärtänyt joskus silloin, kun mä lueskelin, niin olisiko se ollut, niin kuin, ei se varmaan sama lohko ole, mutta esimerkiksi ladan oma laatikko käy siihen mun mielestä silleen, että jotain yhtä pultin kohtaa vähän muuttaa tai Joo. jotain tällaista. Joku ladamies voi taas kertoa siihen voittavan reseptiin. Niin. Et mullahan toi on ja toi on niin joo, Lensu on tehnyt vaihteistoja silleen just, että siinä on ladan se etupää hitsattu siihen Pemarin laatikkoon. Joo. Mä yritän just miettiä, meillä oli kaveriporukalla oli tällainen nappis, missä oli Turbo-Unon tekniikka, mutta mä en muista, oliko se sovitettuna S13 sen Nissanin laatikko vai mikä siellä oli. Juu. En nyt muista, jos asianomaiset näkee, niin ne voi kommentoida tuohon, että mä oon aivan väärillä jäljillä. Mistä toi kattotelinen on peräisin? Se on kovin ryssän näköinen. Siinä on ainakin niitä kirjaimia näyttää olevan, että kyllä se varmaan jotain niiden tuotantoa on, mutta Se on säädettävä ilmeisesti. Joo, se on niin kuin joka suuntaan säädettävä ja se oli silloin Tulee mieleen se yksi kummelisketsi, että tekniikki sanoi ryssä kuin saranan näkemä. Niin, silloin kävin tämän auton ostaan, niin se oli siinä kiinni ja tämä oli itse asiassa vielä löytyi nettivaraosan, niin kuin oliko se niin kuin purku vai kunnostettavat, mikähän siellä oli joku osio, mutta Joo. ei siinä niin kuin leimalle ollut oikeastaan silloin mitään. Kysyttiinkö me jo tuossa alussa, että koska se tämä hankii? Ei tiedä olla puhetta. Ei varmaan se, oliko se, olisinko mä 2014 voin olla, että hankinta ja sitten 2015 se taisi olla tuolla turbotekniikalla. Joo. Et niin mä muistelisin, että 2015 se on ollut eka niin kuin tuolla moottorilla. No miten sitten pysähtyykö tämä mihinkään? No joo, on se ainakin vartin päässä pysähty, et ei ole ollut mitään tiukkaa. Joo. Ja ihan niin, että siellä on takana on levyjarrut, olisiko ollut 240 Volvon levyt ja jostain Opelista muistaakseen satulat. Ja sit niihin on tehty kiinnitysadapterit ja eessä on ihan ladan omat jarrut, mutta ne oli jotkut uritetut kautta jäähdytetyt. Muistaakseen ne löytyi jostain Venäjältä, mutta sitten ihan omat satulat on ladan. No, mutta sä mainitsit, että tämä on sulla ajossa, niin siellä on ihan nätti keli ulkona, niin pitäisikö meidän lähteä vähän Orimattilan kylillä pyörään? Voidaanhan me käydä katsoa, minkälainen ajoelämys se on. No niin, mennään. Yleensä sanotaan, että ei saa paiskoa ovia, että ei ole lada, mutta nyt voi sanoa, että nyt on lada, saa paiskoa ovia. Ladan ovet ja ladan nykimisominaisuudet. Joo.
sanotaan, että Novan jälkeen tää ei ole mikään ihan Joo. hirveä ajo. Joo, ne ei Neuvostoliitossa niin panostanut siihen ajomukavuuteen niin kuin tuolla lännessä. Joo, että toi ihan silleen pystyy ajaa ja muuta ja on ajellutkin jonkun verran, mutta toi kytkin kun alkaa lämpeen, niin se on niin raju, että sitä ei oikein saa muistatettua, niin se on noissa liikennevalolähdöissä ja noissa on aina. Joo. Ei se ihan kauhea ajaa ollut. No, joo, ei se nyt... Mutta tietty, jos Kaikki verrataan pahin, Amerikan vehkeisiin, niin onhan Niin, ja on se aina automaatti ja manuaali, se on. se. Siinä on aina ero. Että tietysti aina mihin tottuu. Niin, ja täytyy miettiä, että onhan ne kyllä lähtökohtaisestikin niin aivan eri hintaluokan vehkeet. On ja joo, en mä tiedä onko... Montako Nova-hinnalla on saanut ladoja? Niin, kyllä, joo. Siinä tietysti rakentamiseen on mennyt molempiin, mutta Joo, se, että mutta lähtökohdat, niin joo, on paljon eroja ja se, että onko tollanen orkkis sitten lada, niin ei sekään mikään Ei se- ei häävi sekään ole mikään, ihan ei. vaikka se tulee kaupasta. Niin ajaa. toi kytkimen kanssa tuossa Orimattilan keskusta-alueella niin puhuit, että siinä on vähän lähdön kanssa ongelmia. No joo, se on sellainen Tiltonin 7,25 tuumainen asetelma ja sitten sintterilevy siinä, niin sitten se kun lämpee, niin se on vähän sellainen, että sen kanssa saa aina jännittää, että haukkaako se vai eikö. Ja sitten justiin kaasu on aika sellainen herkkä, kun siinä ei ole mitään progressiivisuutta. Niin siinä on vaiso kaasuläppä. Joo. Niin. Se on ollut mielessä, että niille jotain muutoksia tekisi, mutta on jäänyt ja kun Niin. ei nyt on muutamaan vuoteen tehnyt mitään sille. Niin, Pärjää noinkin. niin, sen mitä sillä ajaa vähän. Se voi olla, että se on taas seuraava tai jo 5 Joo. vuoden päästä, sitten kun saa Novan ajo. Jep. Mutta sä puhuit tuossa alkuun, että Uniboolit tekee sitä vähän sellaisen äänekkään ja No joo, kovan tuntuisen. joo, että siellä on takaan Juu. on niinku ladan periaatteessa orkkispaikoilla tehty nelilinkki ja sitten sinne on tehty vaan säädöt niinku eri pisteitä ja sitten on säädettävät noi varret ihan unipooleilla. Siellä on niin kuitenkin rauta vasten rautaa. joo, niin sieltä kantautuu kyllä kaikki äänet ja sitten ladan, missä on alun perin jouset, niin sinne on tehty coiloverit niiden Niin. paikalla, että se on niinku coilover jousitus, että on siinä niinku sellaisetkin muutokset tehty. Miten onko sulla mitään tulevaisuuden suunnitelmia tuon ladan suhteen? No, suunnitelmiahan on kaikenlaista, mutta se, että tuleeko ne ikinä toteutumaan, niin Haaveita, turhia. niin, että on justiin näitä ajomukavuus. Niin, lastentautoja, mistä niin, puhuttiin, ja niin. sitten justiin, että jos siihen tänä päivänä saisi jotain erilaista kytkinasetelmasysteemiä ja muuta, että siihen saisi just jotain mukavuutta. Ja Mutta varmaan ei ainakaan ole tarkoitus hukata sitä mihinkään. ei oo joo, että se kun on seissyt, niin jotkut on kysynytkin, että onko se vielä, että ootko myynyt ja Okei. muuta, mutta sitten on ainakin tähän mennessä ollut sellainen niin kuin tarkoitus, että se on ensimmäinen tollainen niin kuin isompi projekti tai tolleet on tekniikat vaihdettu ja ensimmäinen niin kuin turborakennelma, niin sitten ajatellut, että pidetään se, että ei hävitetä. Juu. Usein lukee niitä justiin tarinoita tai kuulee, kun on hävitetty. Joo, joku kyllä ja se aina sitten- kaduttaa se ensimmäinen. Niin, ja sitten se ostetaan jopa jossain vaiheessa takaisin. Mm. Tälleen sitten vielä, tälleen kun se olisi aina, että pystyy tolleen vähän luistamaan. Niin.
kädet pikkusen tärisee, että on se hätäisin lada, minkä kyydissä mä oon ollut. Joo, niin se ja Riku, mitä sen verran kerkesit katsoa sivusta, niin kuin mä sanoin, että ahtopainetta sieltä nyt on Niin pois, jotain 1.8 kattelin, joo, että se neula. joku melkein puoli kiloa sieltä puuttuu. Mutta täytyy sanoa, että tunnustaa, että ihan terävin keskittyminen ei ollut siinä joo, ahtopainemittaarissa. mutta kyllä se tuollaisessa katuolosuhteessa niin riittää ihan tollanen. Joo, mä vissiin niin 3 tarjosit tuossa. No joo. Niin kyllä siinä alkoi vauhtiakin kertyä, että ei ollut pelkkää savua. Kyllä. Ja sitten tällä Meksikon lyhyt suora, niin täytyy aina Joo, miettiä, että kerkee jarruttaa. joo, että varmaan ihan hauskan näköisiä reaktioita oli tuolta sisäkamerasta. Joo. Ja jarrunkaan kuminpolttoa ei ole tullut hirveästi harrastettua. Niin Sä oot keskittynyt vain äkkilähtöhommiin. Niin, se on noin. Sitten petaalit vielä kaikki lähekkään, niin tuntuu, että siellä on kaikki välillä sekaisin. No on se tietty erilaista. Ei mitään, hei kiitoksia sulle ja Juu, kiitos kun ei katsoitte mitään. videon kanavatilaukseen ja näin edespäin. Ja nähdään ensi jaksossa, moro!